Hyvää iltapäivää, Koodi, Aapinen, muukin osallistujat. Mun nimi on Teemu Leinen ja mä oon uuden median suunnittelun proffa Aalto-yliopistossa. Mä oon seurannut tätä kurssia aika läheltä. Tarmo Toikkanen on yksi teidän opettajista täällä, joka on tehnyt sitä materiaalia ja tekee tästä aiheesta myös tutkimusta. Ja mä ajattelin, että mä voisin ehkä tarjota jotain tälle kurssille ja mä oon jonkin verran kirjoittanut tästä ja lukenut aika paljon, että miksi koodia halutaan viedä kouluihin. Ja se on mun mielestä tosi mielenkiintoinen kysymys. Mä itse ajattelen niin, että miksi lapsille tai meille kaikille ihmisille. Mä kuulun siihen koulukuntaan, kenen mielestä jonkinlainen ohjelmoinnin ja koodin ymmärtäminen on tämmöinen kansalaistaito. Ja miksi se on niin tärkeää? Niin kuin te varmaan olette nyt oppinut, että algoritmihän on tämmöinen tarkka toimintaohje, joka kirjoitetaan koodina tai rakennetaan jollain muulla tavalla, mutta siellä on se koodi taustalla. Niin meidän maailma nykyään, tämä moderni maailma, missä me eletään, niin on tämmöisten algoritmien ympäröimä. Et ei ole oikein melkein elämän aluetta, missä niillä ei olisi jonkinlaista vaikutusta. On se sitten liikkuminen paikasta toiseen, bussilla tai metrolla tai Uber-autolla, niin algoritmit on ne, mitkä mahdollistaa tämän nykyään. Toinen aika selkeä esimerkki on tämmöinen televisio ja radio ja sosiaalinen media. Oikeastaan kaikkia ohjataan nykyään algoritmeilla. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että kun me käytetään jotain mediaa, niin meitä monitoroidaan ja sitten algoritmit tekevät niiden annettujen toimintaohjeiden mukaan päätöksiä vaikka siitä, että minkälaisia uutisia me nähdään tai minkälaisia elokuvia meille tarjotaan, kun me ollaan katsottu jotain tiettyä sisältöä. No tietenkin robotiikka on hyvä esimerkki, taikka tämmöiset itseohjautuvat autot. Nehän siis ovat ja liikkuvat tuolla kaduilla tuota pikaa tarkkojen toimintaohjeiden mukaan, jotka toivottavasti ovat sellaisia, että onnettomuuksia ei satu. Eli se, minkälaista koodia kirjoittaa, on aika tärkeää. Eli mun pointti on se, että meidän maailmasta niin suuri osa on tämmöisten algoritmien ohjaamaa nykyään, että on hyvä ihan näin tavallaan yleissivistyksen näkökulmasta ymmärtää vähän siitä, mistä siinä on kyse. Eli ihan sitä, että ihmiset niitä on kirjoittanut ja siellä voi olla virheitä ja asiat voi mennä tietyllä tavalla. Eli siitä on meille apua toiminnassa tässä meidän maailmassa nykyään. Joku on sanonut jopa niin, että tulevaisuudessa on kahdenlaisia ihmisiä, ne, jotka ohjelmoivat ja sitten ne, joita ohjelmoidaan. Eli että jolle ei yhtään ymmärrä sitä ohjelmointia, niin helposti joutuu tämmöiseksi välineeksi modernissa yhteiskunnassa, missä sitten tulee toteuttaneeksi joitain niitä toimintaohjeita, mitä muut ovat meille luoneet. No tämä tämmöisenä yleisesittelynä, mutta mä haluan nostaa kolme erityistä asiaa, jotka liittyy tohon aihepiiriin. Ja ne on medialukutaito, globaali talous ja sitten tämmöinen taide- ja taito-osaaminen, mikä on perinteisesti ollut näissä taide- ja taitoaineissa mukana. Medialukutaito, me ei oikeastaan voida ymmärtää enää viestejä, jollei me ymmärretä sitä, miten niitä meille ensinnäkin tuotetaan ja miten sitä sisältövirtaa meille ohjataan näillä ohjelmistoilla. Eli kaikki melkein sisältö, mitä me käytetään internetin kautta, mikä nyt on pääasiallinen tapa, rupeaa olemaan, käyttää mediaa, niin tulee joidenkin algoritmien ohjaamana. Eli se ei enää riitä, että me luetaan tekstejä, tulkitaan tekstejä, taikka me tulkitaan kuvia tai tulkitaan videoita, tai liikkuvaa kuvaa, vaan meidän täytyy ymmärtää myös se tuotantokanava ja se tarjoama, mikä meille tehdään tietokoneilla, algoritmeilla, ohjelmilla. Eli se vaikuttaa siihen meidän ymmärrykseen siitä viestistä, jos me ymmärretään vähän sitä logiikkaa, mikä siellä taustalla pyörii. Hyvin yksinkertainen esimerkki on se, niin kuin varmaan kaikki sosiaalista mediaa käyttäneet ihmiset tietää, että sosiaalisen median virrassa niin tulee yllättäen joitain asioita esiin ja siellä siis ohjelmistokoodi, algoritmit mittaa koko ajan, että näistä ja näistä asioista sinä ehkä olet kiinnostunut tai tämän ja tämän kanssa et ole ollut vähän aikaa tekemisessä ja nostaa sieltä sitten esiin niitä,
niitä hänen kirjoittamia viestejä. Ja mediayhtiöt tekee aivan samaa. Ne koko ajan monitoroi meidän median käyttöä ja koittaa sitten tuottaa meille tietenkin mahdollisimman hyvää sisältöä, mutta tietenkin myös mainontaa ja vaikuttamista kaikella tavalla. No, medialukutaidon lisäksi semmoinen asia, mikä tavallaan koskettaa meitä kaikkia, on hyvin tämmöinen yleissivistysasia, on globaali talous. Eli suurin osa pörssikaupasta tehdään nykyään koodilla. Eli on ohjelmoitu erilaisia tapoja seurata kaupankäyntiä ja sitten tehdä niitä kauppoja. Eli se on ohjelmistokoodi, joka toimii meklarina. Siinä ei tarvita enää ihmisen päätöksentekoa. No, miksi sitten, jos ymmärtää koodia, niin auttaa ymmärtämään tätä, niin ymmärtää esimerkiksi sen, että sinne voi tehdä erilaisia asioita sinne koodiin, sinne voi tulla virheitä, ja sitten asiat voi mennä väärin ja asiat voi romahtaa, vaikka nyt talouden piirissä. No, toisaalta taas, kun ymmärtää algoritmeja tai tätä ohjelmistoja, niin parhaimmillaan pystyy myös erottamaan asioita, mitkä voi jättää tämmöiselle tarkoille toimintaohjeille ja mitkä vaatii ihmisen älykkyyttä tehdä päätöksiä. Eli me pystytään tunnistamaan asioita, mitkä voidaan hyvin jättää automatisaation varaan ja mitkä sitten on niin vaikeita, että ne vaatii ihmisen älykkyyttä ja päätöksentekokykyä. Kolmas asia, minkä mä haluan nostaa esiin, on taide- ja taitoaineet, taikka taide- ja taito tekeminen, erityisesti luovuus, tämmöinen tee se itseajattelu, jonkinlainen omavaraisuus, kaiken kaikkiaan, joka on vahvoja taide- ja taitoaineissa läsnä olevia asioita. Eli koodi voidaan nähdä tapana luoda asioita. Me voidaan leikkiä sillä, me voidaan tehdä hauskoja juttuja koodilla, me voidaan yllättää koodilla, ihan niin kuin taiteessa taikka tehdessämme jotain käsitöitä. Eli mun ajatus tästä koodista on vähän tämmöinen samanlainen kuin käsityöt. Eli että on hyvä osata kutoa sukat taikka tehdä itse puukolla puulusikka, koska se tarjoaa meille tietynlaisen omavaraisuuden. No, luultavasti ei ole lähitulevaisuudessa toivottavasti tarvetta tämmöiselle omavaraisuudelle, mutta pelkästään se tunne voimaannuttaa meitä. Eli että me ei olla täysin riippuvaisia ympäröivästä maailmasta taikka kulutusyhteiskunnasta. Me voidaan tehdä jotain asioita itsekin. Ja ohjelmointi on semmoinen asia, mitä me voidaan tehdä, jos me sitä vähän osataan tai ymmärretään sitä noin abstraktilla tasollakin. Tässä mun meni melkein 8 minuuttia, piti mahtua 5 minuuttiin. Toivottavasti teillä on hauskaa siellä kurssilla. Heido!